Oikein hyvää päivää kaikki katsojat. Tänään olen minä täällä Pro Hacker Skills. Tänään me tehdään hotellin esittelyvideo. Kattokaa, siinä on jotkut tollaset. Siinä on ei oo meikän. Siinä on meikän Adidas-lenkkarit. Kengät sekä Aari-Jordanit. Hieno viinu. Voi vaikka kurkata tulos. Komea. Nyt sitten, tässä on meidän WC. Komea. Tässä on pide. Oh, hello man. Uimalasit. Uima-amme. Joo, uima-amme. Sitten tällainen allas. Jonkun matkalaukku. Siinä on meidän kello. Kattokaa tätä paikallista aikaa. Teillä kello on siellä Suomessa 10, mutta meillä se täällä onkin niin paljon jo. Meillä se onkin niin vähän. Sitten on hyviä minibanaaneja. Banaanit maistuu aina. Sitten taas pöytäjuttua. Meikäläisen sänky. Oma puhelin on siinä. Akku loppu. Nyt sit jos me tullaan tänne, niin kattokaa. Täältä on ihan jäätävän iso parveke. Saatatte jo tietää, jos te katsotte nämä videot. Mut mä voin esitellä vähän tätä ulkoasua, mut muistakaa vähän siis arvailkaa, että missä me ollaan, jos kommentit on päällä. Tuolla on lintuhäkki tossa kohdassa. Tuolta saattaa heijastaa purppuraa kautta violettia valoa. Se on meidän hieno toi on uima-alas. Tuolla on jossain lasten alas. En mä nyt sitä kuvaan saanut. Mut siis katsojat. Jos te näette tuolla lasten alasta, se on jossain niinku. Se on jossain tossa, mut siinä ei vaan valoa tällä hetkellä. Kattokaa, sieltä on tähtiä. Kyllä, tähtiä. Kattokaa, että näette tossa olevan valon. Missäkään se valo nyt on? Mitä se on noin lähellä? Okei, no en mä nyt tiedä, mut hienoja uima-altaita on siellä, joo. Hyvä ulkomaan matka. Ja sitten tässä on lisärakennuksia kyllä. Moikka katsojat, jotka on varmaan Suomessa. En tiedä, ootteko te Suomessa tällä hetkellä. Saatatte olla reissussa jossain. Esimerkiksi yhdet mun kaveritkin on tällä hetkellä reissussa. Niin moikka katsojat. Kenkätsekki pitääkö tehdä. Komeat läbärit kenkinä tällä hetkellä. Joo, moikka.